No niin, ja me tehdään nyt video, miten me pestään Onni-koiran hampaat. Ja tuo hammastahna on ihan koirille tarkoitettu. Me ollaan tehty tämä ennenkin. Ja kannattaa ottaa koira sängyn päälle, koska sieltä sitten karkaa. Noin. Sitten. Voi olla vähän vaikeaa, mutta sitten kannattaa vähän pitää selvästi koiran suuta auki esimerkiksi. Jos koira ei suostu, niin kannattaa pikkuhiljaa. Voi vaan työntää se hammasharja sen suun. Esimerkiksi vaan näin. Ja sitten siitä harjaan vaikka syödä sitä tahnaa, että kannattaa vaikka usein vähän kerralla. Ja kannattaa aina vettä, josta koira saa sitten juoda. Ja sieltä voisi harjaa sitten taas. Näin esimerkiksi. Ei kannata väkisin sitten avata suuta välttämättä, että laittaako se työntää vaan se harja sen suuhun, sitten samalla vähän puree sitä, niin saa sitä samalla voi yrittää pestä. Näin. Voidaan sitten lisää kasvaa. Vähän tekevää matkia laittaa syötyä. Ja ei kannata montaa tuntia käyttää tosiaan siihen pesemiseen. Että pikkuinen hekkeli on hyvä. Se kannattaa varmaan sun pentukoiran aika nuorena aloittaa. Kun Onnia ei pentuna opetettu. Eli se nyt voi olla vähän hankalampaa aika. Mutta onneksi Onni tykkää hammastahnasta näköjään, niin se ei niinku... Jos ei ne mitään tykkää, niin sitten se on vähän mahdotonta niinku pestä. Tämä onkin joku kana hammastahna vitsintä. Joku lihaa hammastahna. Semmosia koiria. Ja hammasharjat, jos on siellä sormen ympärille laitettu ja millä voi työntää sormia sen suuhun ja harjata, niin se on vähän helpompaa kuin tällaisella ihmisten harjoittaa. Ja se tälläkin jotenkin ainakin onnistuu. Haluaako Onni vettä? Ei halua. Onni tehdään jo kaikki kerralla. Nyt se taitaa enempi hoitaa tätä harjaa. Tää on varmasti liikaa purettuja harjat. Eli näin vaan jatketaan ja pitää antaa sitten koiralle vettä. Tuollainen, tolleen nyt tehdään. Sano hei hei.